mä tykkäsin hirveästi näytellä Shirea, koska mä oon näytellyt aika paljon elämäni aikana, mutta mä en oo koskaan näytellyt mitään ton kaltaista hahmoa. Tavallaan se oli vaikeeta, koska mä ja Shire ollaan niinku ihan erilaiset. Ja kuitenkin kun näytteli aina tuo hahmo vähän sitä omaa itseään, niin se oli jotenkin hämmentävää olla niinku täysin erilainen kuin mitä itse on. Eniten käsikirjoituksessa on muuttunut Shiren tausta. Että alun perin Shiren oli tarkoitus olla enemmän kytköksissä Megiliin. Siis Shire oli Megilin sisko. Yksi niistä, yksi soturisisko. Ja sen alkuperäinen motiivi, miksi se matkustaa siellä mailla, oli se, että se etsi Megiliä. Kunnes sitten kävi ilmi, että koska Rogharilla ei ole kunnollista kosketusta Megiliin, niin sellainen hahmo, joka olisi tosi pitkälti vaan Megil-referenssi, niin ei jotenkin toimi tässä tarinassa. Ja sitten kun me päädyttiin vaihtamaan sen, me päädyttiin niin kuin avata Shiren kautta enemmän Nameleonin valtakuntaa ja niitä ihmisiä, jotka siellä asuu, niin näin siihen hahmoon tuli myös sitten lisää sisältöä. Minun on palattava Nameleoniin ja pyydettävä kuningasta lähettämään soturijoukko avuksemme. Tule mukaasi. Minä myös. Shire on aluksi tosi yksinäinen. Ja se varmaan on syy siihen, minkä takia se lyöttäytyy loppujen lopuksi yhteen sitten Rogharin ja Lurkin ja Kääpion kanssa, koska se on muuten semmoinen aika itsenäinen tyyppi. On siinä semmoinen jonkun tapainen veljeyssuhde siihen muodostuu, tai semmoinen mentorisuhde. Rogharista tulee tavallaan niin kuin Shiren ensimmäinen ystävä. Sanoit luottavasi minuun. Luota. Shiren ja Lurkin suhde on kans mun mielestä tosi mielenkiintoinen, koska normaaliolosuhteissahan Shire vihaisi Lurkia ja varmaan tappaisi sen heti, eikä ikimaailmassa niin kuin ottaisi sitä matkakumppaniksi. Mutta koska Shire on yksinäinen ja koska Lurkista on sille hyötyä, koska Lurkki pystyy haistamaan ne olennot, niin se ottaa sen matkaansa ja muodostaa siihen jonkunnäköisen tunnesiteen. Veikko tuli tänne syömään. Tai Shire oli Kääpiötä kohtaan hyvin sellainen ystävällinen ja sanoisinko avulias ja ymmärtäväinen. Shire ottaa Kääpiön tavallaan vähän niin kuin suojatikseen ja silleen niin kuin siipien suojaan. Ja musta tuntuu, että Shire tykkää siitä, että ainakin joku niistä matkakumppaneista on sellainen, joka oikeasti sitä arvostaa ja kuuntelee ja on samaa mieltä melkein kaikista asioista. Paitsi sitten, kun niille tulee vähän sitä kränää, kun Kääpiö paljastaa, että sehän on kaiken tämän aiheuttanut, niin... Mutta ei Shire silti tapa sitä. Kaikkein hauskin kohtaus oli ehdottomasti Shire ja Rogharin taistelukoreografia. Joka on sinänsä ironista, koska Ronja Arvilomi, joka näytteli Shirea, ei osaa tapella, tai ei osannut tapella. Että hänet piti oikeasti opettaa ihan alusta asti siihen. Se oli kyllä ihan hauskaa esiin. Sekin on niinku ihan uusi juttu. Mä en ole koskaan tehnyt taistelukoreografiaa. Ja sit ne antoi miekan käteen ja oli silleen, nyt tapellaan. Ja mä olin, että hei kaverit, kai te tietysti, että mä en koskaan tehnyt tätä. Ja sit kaikki oli, että oh shit, että on aika vaikea. Hienoa. Ronjalla oli yksi vaikeimmista asioista, hänen oppi oli askeleet. Joo. Noin, joo. Sitten astut eteenpäin, syöt toiselta puolelta. Ne kun hän loppujen lopuksi sai, oli tosi hienoa. Mä opin nopeasti, se oli tosi hauskaa. Tosi hikistä puuhaa ja sille tapaturmilta ei todellakaan vältytty. Esimerkiksi mä mursin Paulon sormen ja Kasperi mursi mun sormen samalla kertaa. Joo, joo! Se on hauskaa, mulla on tässä vieläkin semmonen luutunut patti. Ja mut muita silleen accidenttejä ei oikeastaan tapahtunut. Vähän välillä joku sohas miekalla tai nyrkillä jotain, mut niinku me ollaan hengissä kaikki. Mä oon aika ylpeä siitä, että kuinka hengissä me ollaan, tai huomioon just sen, että mä olin
tai siis on, mutta varsinkin alussa olin tosi niinku sählä sen miekan kanssa ja muutenkin. Vittu! Mä kompastun sun jalkaan! Mun peukalo! Valitettavasti yksi haastavimmista asioista oli pokan pitäminen tai muutenkin semmonen... Nauran paljon. Tadaa. En tiedä. Hevosen selässä olen turvassa ja matkaan nopeasti. Tavallaan niin kuin, koko tämä sairenäytteleminen oli tosi haastavaa. Kaikki sellaiset kohtaukset, missä oli niin kuin, tosi vahva tunne. Esimerkiksi se, missä saire hakkaa puuta. Tai missä se uhkaa Rogharin miekalla. Tai muutenkin saa selville tämän Rogharin salaisuuden. Niin ne oli ehkä haastavimpia. Ne teurastavat joka ikisen miehen, naisen ja lapsen. Kaikki kuolevat! Kaikki! Sairen tekemisessä mä tykkäsin just siitä, että miten sillä on niinku siellä sisällä sitä patoutunutta surua ja vihaa ja muutenkin kaikkia tunteita, mut ne ei kuitenkaan näy kauhean hyvin päälle päin. Jotenkin siinä on pientä sellaista psykopaattisuutta, voisi sanoa, tai pientä sellaista uhkaa, että samalla kun se haluaa vaan niin kuin hyvää ihmisille ja hyvää sille valtakunnalle, niin se on valmis käyttämään kaikki mahdollisia keinoja saavuttaakseen sen. Se oli mun mielestä, se on niin kuin, siinä hahmossa tosi mielenkiintoista ja sitä oli tosi jännä ruveta tekemään. Haluttiin hakea sellaista naishahmoa, joka ei olisi sellainen niin kuin Mary Sue-hahmo, joka olisi vahva naishahmo, josta ei tulisi romanttista intressiä, joka olisi katalyyttinen hahmo, joka olisi tärkeä hahmo, mutta joka ei kuitenkaan kuolisi pois. Tavallaan me yritettiin hakea sellaista representaatiota siitä, että mitä tavallaan, niin kuin, minkälainen naishahmo voi myös olla. Sairen loppu, se miten mä en niin kuin päästä irti tästä näin, mutta mä itse asiassa toivoisin silloin joskus aikoinaan, että Saire kuolisi. Mut sit tuli mielenkiintoinen argumentti, että ohjaaja tykkää tappaa kaikki hahmonsa. Joka on totta. Joka on harvinaisen totta.